Moikka! Mä ajattelin aloittaa nyt videosarjan, jossa mä kerron omasta näkökulmasta, että miltä tuntuu työskentellä työyhteisössä, jossa johtamisfilosofia aina on tämmöinen kuin itseorganisointi. Jos et tiedä, mitä se tarkoittaa, niin ei ihan tää se selviä tässä, mutta jos mä nyt tosi lyhyesti yritän kiteyttää, että mitä erikoista, niin siis me ollaan työyhteisö, jossa ei ole pomoja. Itse päätetään aika monista asioista. Eli jollain tavalla aika lailla erilainen kuin ainakin tämmöinen hierarkkinen organisaatio. Eli kerron, miltä se tuntuu, mikä on helppoa tajuta, mikä on vaikeampaa tajuta uutena työntekijänä tämmöisessä yhteisössä. Ja koska tämä teema on tosi laaja, niin mä ajattelin tehdä niin, että meillä on käynyt kylässä vieraita eri firmoista, ja he on saanut esittää meille kysymyksiä. Niin mä ajattelin, että mä jokaisessa jaksossa vastaisin yhteen kysymykseen. Ja vastaukset on tosiaan semmoisia omia näkökulmia, ei mitään niinku totuuksia tai jotain semmoisia, että näin tämä nyt itseorganisointi tai itseohjautuvuus oppikirjojen mukaan toimii, vaan miten mä koen tämän asian. Ja ensimmäinen kysymys liittyy tämmöiseen, että miten itseohjautuvuus vaikuttaa ilmapiiriin, työhyvinvointiin ja tuottavuuteen? No, mä lähden tuosta tuloksellisuudesta ja tuottavuudesta liikkeelle, niin mites määritellään työn tuloksellisuus, tuottavuus? Hierarkisessa organisaatiossa lähdetään siitä, että johtoryhmä on määritellyt jotkut, vaikka jollakin yksiköllä jotkut tietyt tavoitteet, ja sitten mietitään, että miten omalla työllä voin tukea näihin tavoitteisiin pääsyä. Kun taas täällä multa kysytään esimerkiksi, että mitä haluaisin oppia, missä asioissa haluaisin kehittyä. On jo jotain yhteisiä suuntaviivoja, että näitä asioita me pidetään tärkeänä, mutta kuitenkin minä yksilönä voin tehdä sen päätöksen, että mikä mun mielestä on tärkeää ja mitä mä haluan tehdä. Huomioiden tiimin, koska sitten jos mietitään sitä, että kuka sitten arvioi sitä, että onnistuinko, minä itse ja ihmiset mun ympärillä osallistuu siihen arviointiin. Mä saan palautetta työstäni avoimesti koko ajan. Joten totta kai haluan tehdä parhaani niin, että en voi vaan ajatella itsekästi itseni enkä halua, vaan haluan ajatella myös kavereita ympärillä. Ja näinhän, jos lähdetään luottamuksesta ja siitä, että jokainen haluaa tehdä fiksuja juttuja fiksulla tavalla, niin näinhän tämä menee. Usein tästä sitten herää se kysymys, että jos jokainen tekee mitä haluaa, niin eikö kaikki sitten sen tälle ihan eri suuntiin? No mulla on semmoinen kokemus ainakin sitten hierarkisestakin organisaatiosta, että vaikka siellä kuinka olisi määritelty, että mitkä on painopistealueita ja mitä tehdään, niin aina tulee väliin kaiken maailman yllättäviä projekteja. Tai niin, että ehkä se projekti omistajuus on jossain toisella organisaatiossa, mutta yhtäkkiä sut onkin laskettu siihen mukaan, vaikka se sitä omaa vuosisuutemassa tehdessä et ole ajatellut aikas riittävän siihen. Eli semmoinen, ehkä semmoinen ajatus, että kaikki on suunniteltavissa vuosi etukäteen, kaikki on kontrolloitavissa, on outo. Tai siis en enää ymmärrä sitä. Eli on parempikin, että myönnetään, että kaikkea ei voi suunnitella. Ja pitää pystyä muuttumaan ja mukautua ja testata erilaisia asioita, katsoa mikä toimii, tehdä sitä asiaa lisää. Tykkään itse siitä ajatuksesta enemmän. Näen tavallaan hierarkisessa johtamisessa hyvänä puolella sen, että kun päätetään, että on joku asia, mihin yhdessä panostetaan, niin sitten kanssa tavallaan sen käskytyksen kautta useampi ihminen sidotaan tekemään sitä samaa asiaa ja viemään samaan suuntaan. Mutta sitten toisaalta se toimii kyllä joskus huonostikin, jos se tekeminen on jotain ihan järjetöntä. Eli kyllä niin kun tosi paljon aikaa olen käyttänyt elämässäni kaiken maailman niin kun materiaalien valmisteluun, jolla yritän sisäisesti myydä jotain, että saisinko luvan tehdä jotain itsestäni tuntuvaa asiaa, tai toisaalta raportoidakseni, että mitä on tullut tehtyä, niin kuin, että sekin aika olisi mieluummin siihen itse tekemiseen. Yksi tärkeä asia, mikä pitää ottaa huomioon silloin, kun kaikki tekee päätöksiä, jotka vaikuttaa toisiinkin ihmisiin, on se, että niitä päätöksiä ei voi tehdä jossain nurkkahuoneessa ja sitten vaan niin kuin kertoo, että toimin näin. Se ei niin kuin toimi tässä maailmassa, vaan täysi avoimuus. Täysi avoimuus kaikessa, missä teet, oli valmisteluvaiheessa, ajatteluvaiheessa, ja ne tulee mukaan päätöksentekoon, joita se asia koskettaa tai jolla on siitä tietämystä ja jotka on siihen niin kuin kiinnostunut omaa aikaansa ja panostaa sen laittaa, että semmoinen nurkkahuoneessa asuu viisaus, niin siihen emme myöskään usko.
palata siihen alkuperäiseen kysymykseen, miten vaikuttaa työn tuottavuuteen. No itsellä uudessa organisaatiossa totta kai aikaa menee asioiden opetteluun ja ymmärtämiseen, ja virheitäkin sattuu, mutta koen sillä lailla, että tuottavuus paranee sitä myötä, kun saa tehdä asioita, joista innostuu. Ainahan työhön kuuluu myös semmoisia tehtäviä, joista ei niin innostu, mutta pystyn itse niinku rytmittämään niitä niinku sopivassa suhteessa. Ja näin ollen tunnen ottavani suurta vastuuta työstä, niin mä oon aina ollut semmoinen suorittaja, että kyllä mä myös semmoisessa käskyttämiskulttuurissakin on aina suoriutunut, koska olen silleen tunnollinen, mutta tämä niinku tuntuu paremmalta. No sitten tämä ilmapiirin juttu. Niin tässä on nyt semmoinen jännä juttu, että itsellä on ollut tosi paljon opettelemista. Eli kun ilmapiiriin kuuluu se, että ollaan avoimia ja annetaan palautetta ja vaikeatkin asiat tuodaan esille heti. Eli voit ajatella, että kaikki se keskustelu, mikä mä oon tottunut jossain perinteisemmässä organisaatiossa, käydään jossain kahvikoneen kupeessa selän takana, niin se ei olekaan selän takana, vaan se on tässä niin kuin edessä kaikkien nähtävissä ja kuultavissa. Niin se vaatii tietenkin palautteen antajalta, että saajalta taitoja. Ja tarkoitan sitä, että alussa näin sellaisia tilanteita, että joku sanoo toiselle ihmiselle, ja selkeästi oli niin eri mieltä jostain asiasta, ja mä ajattelin, että oh no, että kohta tulee konflikti, että toi tulee saamaan toi tyyppi niin näpeilleen. Eli mä pelkäsin semmoista kostoreaktiota, ja sitä ei tullut koskaan. Koska tässä organisaatiokulttuurissa on normaalia, että asioista voi olla eri mieltä, ilman että se aiheuttaa, että se ihminen, jonka kanssa olet eri mieltä, niin sieltä tulisi joku semmoinen henkilöön menevä kostotoimenpide. Ja tämmöisestä, kun se on todella hienoa, mutta on kauhean vaikea oppia luottamaan, jos on itsellä toisenlaisia kokemuksia aikaisemmalta. Eli olen niin kuin hämmästellyt ja katsonut, että ai näin, tosiaan voi tehdä. Olen pitänyt itteni aina aika rohkeana avoimena ihmisenä, mutta täällä ollaan vielä avoimempia, vielä rohkeampia. Että mä huomaan, että mä oon niin kuin sieltä hillitystä päästä. Eli tähän on semmoista itseopiskelua. Tykkään ja rohkaistun koko ajan. Hyvä tässä on tietenkin se, että asiat ei jää kaiveleen, ne ei paisu. Mutta toki vaatii semmoista tilannetajua. Ja sitten esimerkiksi mä voin kertoa sen yksityiskohdan, että tämä on turvasana. Et jos joku tilanne on semmoinen, että nyt et vaan jaksa, on väärä hetki tai joku asia tuntuu, että menee liian jankkaamista, haluat aikaa, niin meillä on turvasana, se on kameeli. Sen kun esittää, niin keskustelu loppuu. Mä oon kerran kuullut sen täällä esitettävän. Tosin se oli ehkä vähän semmoisessa humoristisessa tilanteessa, mutta olen kuullut, että sitä oikeasti käytetään. Tämä on mun mielestä loistava tämmöinen pieni oivallus. Sitten taas mikä näen semmoisena haasteena itseohjautuvassa organisaatiossa ja työhyvinvointijutuissa on se, että kun meidän työnkuvat vaihtelee koko ajan, ei ole sitä tiettyä laatikkoa, jossa koko ajan pysytään, niin joudutaan aika ajoin käymään keskustelua, että kuka sitten vastaa, vaikka siitä, että jos joku sinne työhyvinvointikyselyyn laittaa, että nyt ahistaa, niin kenen tehtävä on sitten auttaa? Tavallaan yhteinen vastuu, jaettu vastuu, ei kenenkään vastuu. Eli siinä saa olla niin kuin aktiivinen ja niin semmoinen, niin kuin, onneksi täällä ei voikin uutena työntekijänä olla aina se, joka kysyy. No mutta jotta video ei venyisi ihan liian pitkäksi, tämä oli tässä. Pistä vähän kommenttia, että kuulostaako tutulta tai herähtiikö jotain ihmetyksen aiheita kysymyksiä. Mulla on näitä kysymyksiä, mitä ihmiset meillä vieraillessa on esittänyt vielä vinot pinot, mutta vastaan kyllä teidänkin kysymyksiin. Jatketaan tätä sarjaa. Moikka!